Vaan yksi elämä, vaan yksi raita. No maistuuhan se tietysti, että kolmas voittoputkeen ja toinen vierasvoittoputkeen, niin se on tietysti ollut harvinaista herkkuu tässä näin. Totta kai makea fiilis. Tietysti huippufiilikset, että 3-0 vaikeassa paikassa, hyvää joukkuetta vastaan ja niin kuin haastava sää tietyllä tapaa ja noin. Että, ja niin kuin vielä kolmas matsi, kolmas voittoputkeen, että kyllä ihan niin kuin loistofiilikset. Tässä kuvallisesti tätä ottelun kulkua, totta kai se punainen kortti aika paljon muutti sitä luonnetta. No joo, kyllähän se täytyy myöntää, että kyllä se niinku ratkaisi varmasti tämän pelin. Et sen verran aikaisessa vaiheessa se tuli. Mutta olihan siinä niinku omat vaikeudet, että tietysti se, että saada se ensimmäinen maali sieltä, niin se aina niinku vapauttaa. Ekalla jaksolla siinä oli jo pari paikkaa, mistä oltaisiin voitu tehdä. Mutta sitten saatiin vähän jännittää sitä, että miten se tuli. Ja yhdessä nollas vielä sitten, niin MP teki sen yhden maalin, mikä hylättiin paitsiona, että se olisi tietysti ollut iso isku siinä vaiheessa. Pienesti se kuitenkin oli kiinni, että ei se helpolla kuitenkaan tullut tänään. Joukkueessa aika hyvä fiilis, vai miten kapteeni aisti? Joo, kyllä. Et nyt haasteen on sitten yrittää pitää tämä näin. Et kyllä se niinku näkee ja huomaa jätkistä, että se, jotenkin se itseluottamus, kun mennään peleihin, on niinku aika paljon isompi. Ei niin paljon haittaa, vaikka pelien sisällä tulisi semmoisia vähän haastavampia jaksoja, kun vastustaja pitää palloa tai vastustaja hyökkää vähän, niin tuntuu jotenkin rauhalliselta kuitenkin, että kyllä me hoidetaan toi homma, niin, ja se on tietysti tosi tärkeä fiilis saada kaikille näin, että voidaan hoitaa näitä pelejä voitoiksi. Mitä olet mieltä meidän omassa pallollisessa pelissä siinä ylivoimalla, että löytyykö sitä malttia, mitä hän tuossa peräänkulutettiinkin? No, ajoittain. Sanotaan mun mielestä niin kuin jopa se, niin kuin se eka jakson loppu oli parempi kuin toi toka jakso alku. Siinä se oli vähän tahmeeta, kesti vähän. Okei, MP muutti vähän ryhmitystä siinä ja rupesi tavallaan alivoimallakin jopa niin kuin, oli aktiivisempi puolustaa, mitä siinä eka jakson lopulla. Ne muutti sitä vähän ja me ei oikein saatu sitä käyntiin, nimenomaan syöttöpeliä ja muuta. Toki ei tämä nyt ihan helppo kenttä ollut. Kyllähän se koko matsin ajan satoi ja kenttä muuttui raskaammaksi ja raskaammaksi koko ajan. Ja kyllä sen niinku selvästi huomaa, että eihän me niinku tietysti olla niinku nurtsiin totuttu. Kyllä se meille omat haasteensa tekee. Joo, aika tasainen alku sinänsä. Molemmilla oli tietynlaista painetta siinä päällä vuorottain. Kyllä totta kai, niin kuin sanoin, niin se vaikutti se punainen kortti. Et sen jälkeen me pystyttiin ruveta ottaa vähän rauhallisemmin. Mutta me pelattiin vähän liian huonosti. Oli niin kuin haastavat olosuhteet, mutta silti luulin, että oltaisiin voitu pelata vähän kontrolloidummin ja hyökätä vähän helpommin ja sitä kautta tehokkaammin, mutta niin aika paljon pallonmenetyksiä tuli niin kuin turhispaikoissa ja noin, mutta kyllä niin kuin sen punaisen kortin jälkeen niin tiesi, että kunhan meillä säilytetään maltti, niin kyllä me tullaan tekemään vähintään yksi maali ja sitten loppuun tietysti kaksi hienoa maalia kanssa, jotka niin kuin antaa kans niin kuin entistä paremman fiiliksen ehkä tästä koko matsista. Ja vaihtopelät toimitte sitten loppu ihan hyvin. No joo, jätkät tuli sitten penkiltä loppupeleissä sitten niin kuin ratkaisi ja laittoi ne helpottavat maalit siihen. Että tietysti hienoa, että kaverit kun tulee sisään, niin sit saa onnistumisia. Että se oli niin kuin tärkeä juttu tietysti. Tärkeä, niin kuin, että nämä jätkät kun tekee maaleja, että ne huomaa niin kuin tänäänkin lukijalle molemmat tuli penkiltä ja teki maalin. Että sekin on ollut meillä nyt tärkeänä aseena näissä peleissä, että meillä on erittäin vahva penkki lähes joka peliin, että onhan se niin kuin valmentajalle aika hyvä paikka, kun sulla on tommosia pelaajia heittää, että Steve myös tänne niin kuin tosi hyvin vaihdosta, Aatu tosi hyvin vaihdosta, hienoa, että onnistumisia tulee laajalle rintamalle. Tärkeä voitto nyt, että tästä alkaa aikamoinen ottojen ruuhka, niin lähdetään siihen ihan hyvistä asetelmista. No joo, kyllä tämä elokuu on ollut tiukka, että meillä on ollut kyllä niin kuin pitää rehellinen olla, että meillä on ollut niin kuin tavallaan suopea otteluohjelma nyt tähän, että päästiin niin kuin, Jaro tuli väsyneenä meitä vastaan, MP oli pelannut kans
tuossa noin, niin kuin meillä oli kaksi päivää enemmän huili heihin nähden, että sillä on ollut. Nyt oli tärkeää, että saatiin pisteestä näistä, että nyt meillä on sitten seuraavat tota, noin pelit, niin tulee tosi tiuhan tahti ja me ollaan väsyneitä ja muuta, mutta et, meillä on kuitenkin niin kuin tavallaan laaja rinki, niin se on ihan hyvä juttu, kyllä me pärjätään. Tästä on hyvä jatkaa sitten kohti jippupeliä. Joo, tota, pieni revanssin paikka tietysti jippua vastaan, että siellä vieraissa me johdettiin pitkään ja tasotti ihan siinä loppusekunneilla. Toki me pelattiin melkein koko se peli mies vajalla, mutta nyt on niin kuin kotikentällä sitten näytön paikka ja revanssin paikka.